No niin, aamupala syöty ja kahvit juotu. Ennen sitä nyt turha mitään puhukkaa, koska ei sit ikinä tuu mitään, koska mä haluan aina aamupala syödä. Ennen kuin tekemisestä tulee yhtään mitään, mä oon varmaan muullakin sama juttu. Hei, mä laitan tosta vielä akut lataukseen. Hetki. Täällä on insinöörille terveisiä, että minkä toki tää on täällä, tää töpsöi täällä käsijarrun takana. Mulla on pieni käsi, että se menee tuohon väliin, mutta miksi, insinööri, miksi suunnittelit ton tonne ton töpselin? Ei siinä ole mitään järkeä! No niin, mutta latautuu. Ehkä se on se pääasia. Päästään matkaan. Niin, ja minne me päästään matkaan, niin mehän menemme nytten Hollolaan ja Lahteen, jossa Terhi, Kuutset Vinyssin, Anssin vaimo, en tiedä onko naimisissa, kai ne on naimisissa. On ne. Mutta ei ne naimisissa, ne on kihloissa. Aivan. Joo, no mutta puoliso pitää semmosia kuvauksia järjestää ja rekvisiittaa pyysi sinne taustalle ja vähän järjestää jotain kivaa häppeninkiä, kun oon kaiken maailman juttuja tässä kuvannut ja touhunut ja katsotaan mitä voidaan mennä auttaa ja viedään tietysti pakettiautoa ja Skyline sinne Silviäkin vietäis, mutta kun se on ihan osissa, niin sitä ei lähdetä nyt kasaamaan, mutta onneksi meillä on rivissä siellä toinenkin kilpuri, niin viedään se sinne taustalle ja ehkä vähän ajellaan, katsotaan. Mä en oo sitä nytten kattonut, missä kunnossa se on, että onko se ajokunnossa. Mä olin eilen kuvaamassa tuolla Jukan tallilla ja sillä aikaa jätkät laittoi sitä ajokuntoa ja en oo tosiaan nyt ihan vähän aikaa istunut siinä, että mikä on sen auton vointi, mutta katsotaan saadaanko se ajokuntoiseksi, jos vähän pääsis suddaamaan. Meidän kuvaaja Joona löysi semmosen aivan järkyttävän hienon. Voiko noin sanoa järkyttävän hieno? Siis supersiistin lokaation, joka ammattipiirissä kutsutaan lokaatioksi. Sanotaan näin, suomeksi se on kuvauspaikka. Tuolta Lahdesta. Mä en tiedä miten sallittu sinne on mennä kuvaamaan tai ylipäätänsäkään mitään, mutta kyllä sieltä varmaan tullaan sitten häätämään, jos se ei ole sallittu. Mä linkkasin sen paikan Terhille ja Terhi oli sitä mieltä, että toihan on aivan tajuttoman siisti paikka. Mikä on tajuttoman siisti paikka? Elikkä semmonen hylätty halli. Siellä on kuulemma vähän lasinsiruja tällaista, että pystyykö se driftaamaan. Mutta joka tapauksessa meillä on nyt värisavuja ja me tehdään savuefektit nytten värisavuilla, mitkä saatiin tuolta pommisopista. Mutta jos siellä pystyy driftaamaan, niin totta en mä tiedä, jos mä driftaan siellä, mutta katsotaan. Siis tämmönen Ken Block-tyylinen driftaus. Oishan se niinku aivan tajuttoman makeeta. Meillä on siellä kaikki elokuvakamerat ja näin, ja sit jos vähän vetää siellä hylätyshallissa, niin se olisi niinku. Mut katsotaan, jos ei tällä kertaa, niin sitten joku toinen kerta. Kyllä mä semmonen video tehdään ihan väkisinkin, koska se on vaan niin siistin näköistä. Eli mennään sinne. Jeesailee vähän kuvauksissa ja katsotaan mitä kaikkea se Terhi on keksinyt, että se on kans samanlainen vipeltäjä kuin minä, että aina monta rautaa tulessa ja kauheen isot visiot ja näin ja näin. Mut siistejä juttui. Pitää olla tämmösiä tekijöitä, että tulee siistejä juttui. Helmoja vaille valmiina niin kuin lähtee. Nyt on pojat kyllä yllättänyt. Siinä on valmiina. Takaspoileri, mutta sitä ilmeisesti saa. Meillä on ollut vanhat takaspoilerin jalat vähän semmoset huonot, niin nyt meillä on tulossa uusi. Nämä on tommoset tutusta nelivästä Skylineista. Nämä, varmaan moni nähnyt näyttelyissä nämä jalat. Mut joo, Terhi, kun haluat ton mun pakettiauton tohon taustalle, niin mä varmaan pestä. Pitäisikö samalla pestä toi kärry?
sä oot meille keksinyt? Mä olen aamupalaksi tällaista limevihreätä liekkinestettä. Kiitti vaan, mutta mä oon jo syönyt aamupala. Ai jaa, mulla jäi väliin. Mä ajattelin testaa. Okei. Okay. Siis... Ootko sä ennen käyttänyt? No tulisiko se multa ohjeita niinku? Tuli. Älä kysy multa ohjeita. Hei, kuka sä oot? Testa vaan. Niin. Mä oon Terhi. Anssin puolisa. Mitä sä niinku teet, mikä sun rooli? Poltella papereita ja tehdä verkkokauppaakin välillä ja okay. Taloushallintoa. Oota vähän. Aha. Tästä tulee niin hirveen meteli, että on pakko sammuttaa. Mikäs meidän päivän agenda tänään? No päivän agenda on tehdä yhteistyökuvaus teikäläisen kanssa ja sitten meidän eri firmojen kanssa, eli Kutset Vinylsin sekä sitten mun uuden vuoden vanhan vaatebrändin kanssa. Mihin ne menee sitten ne käyttöön? Videot ja muut. Eli tuleeko niistä niinku mainoksia vai mitä? No joo, siis niitä käytetään sitten somessa. Että sieltä voi seurailla. Quartzin IG:seen tulee sellainen näin pitkä taidonnäyte. Vaatemyyntiä ja sitten Quartzin. Joo, meillä on verkkokauppa, eli Dream B. Kirjoitetaan niinku Dream ja B. Sä oot kauhean vaikea. Se on, mutta kun sillä on tarina, se on. Okay. Se on sen takia. Ja sit se on symmetrinen se logo, mä rakastan symmetriaa. Kyllä. Eli siellä on vaatteita, mitä sä itse teet. Me tehdään vaatteita, eli niitä tulee näkymään siellä. Okei. Okay. Yhdistellään näissä. Ja sitten me ollaan myös tehty vähän teipeistä sellaisia vaateluomuksia. Eli siis käsin tehtyjä vaatteita myytte, mitä te olette itse tehnyt käsin. Kyllä. Ette osta Kiinasta vaatteita, vaan teette ei ne itse. Ei osteta Kiinasta. Me käytetään mahdollisuuksia mukaan kierrätysmateriaaleista valmistettuja näitä kankaita. Ja itse suunnittelette ja leikkaatte niin kuin kyllä, ja omin pikkukätösin ommellaan. Tavoitteena on saada niin kuin ihan tällaista käsityöalalle työpaikkoja mahdollisesti. Okei, okay. Laitetaan linkki tuohon verkkokauppaan sitten tähän YouTube-videon alalaitaan. Voitte käydä tutustumassa ne, keitä kiinnostaa sitten kankaat ja vaatteet ja systeemit. Joo, tosissaan. Mä voin sen verran vielä sanoa, että meillä on kaiken näköistä. Se on lähtenyt twerkkiskenen ympäriltä, eli twerkkivaatteista ja tankotanssivaatteista, mutta nyt tämä on niin kuin laajentunut, että on lekkareita. Ja eli sä haluat tuoda tällaista sitä skeneä niin kuin Suomeen enempi? No tietysti ei ole ollut niin kuin valikoimaa siinä. Niin. Niin se on lähtenyt siitä, että se on niin kuin lähtenyt rakkaudesta tanssiin ja noniin. Näin. Eli, mut hei, mitä me oltiin tekemässä? Polttamassa tätä pihaa. Me oltiin polttamassa, siis meillä olisi tulossa sellainen klippi, että meidän täytyisi polttaa sanomalehti siinä, että siinä niinku tyyppi lukee. Ja mä ostin sitä varten tällaista vihreätä liekkinestettä ja mulla ei nyt harmaita aavistusta, miten tämän kanssa pitäisi niinku toimia. Okei, no ei mitään testaa. Pistä siihen vähän ja aina maksimi. Tarkoitus olisi, että se palaisi niinku tuolta ylälaidasta. Olisiko sun verppa voinut olla niinku semmonen vähän isompi se paperi, kun silti oli se niinku semmonen? Joo, mut mä nyt ajattelin, että me ei tuhlata meidän papereita. Niin sanomalehtejähän ei ole tässä. Tässä rupee niinku digiaikakaudella pääs sanomalehdet hävimään. Kyllä, mä ajattelin. Mä en tiedä miten teillä, mutta me laitetaan ei mainoksia niinku ihan syystä, mutta niinku täällä ei vissiin oo niitä. Testataan tällä pienellä ja katsotaan sit kuinka. No niin. Tääkö mitään? Näin palaa Terhi. Osaatko käyttää sytkäriä? Joo, täällä tuulee. Tää on hyvä, että tää tehdään tässä eikä noissa kuvauksissa. Joo. Pitäisikö tässä olla niinku... Nyt. No nyt. Pitäisikö tässä olla niinku pimeämpää? Siinä mahdollisesti pitäisi olla pimeämpää, mutta tää palaa kyllä... Tää palaa ihan niinku normaalissa värissä. Sä oot ostanut bensaa. Missä se väri on? Pitääkö sit laittaa vähän enemmän? Musta tuntuu, että sitä ei kuulu laittaa niinku itsestään minnekään lehteen. Elikkä toi lehti siis palaa nyt. Niin. Elikkä sä laitat ihan vaan niinku asfaltille sitä. Koska nyt tos palaa lehti, eikä se aine. No joo, mutta kun tarkoitus on saada se vihreä liekehtivä lehti. No ehkä me sit laitetaan tätä sinne ympärillä. Mitäs nyt käy? No ootas, kun Keiju näyttää. Kysyit sä mitä ohjeita tähän? En. Mä yritin kyllä lukea sieltä netistä, mutta siellä vaan luki, että sitä ei kannata juoda tai pestä okay silmiä. No se on hyvin niin kuin hyvä tieto tässä vaiheessa, ettei juoda tätä. Eli tuuli ei toimi tässä hommassa, se tuli testata. Mennään tonne sisälle testata. Sisälle? Joo, totta kai. Sisällä tää kuuluu testata. Ei me mennäkään tonne sisälle polttaa, kun me ollaan just laitettu uusta lattia sinne, ei me haluta tuhoa sitä. Voi olla, että mun ei tarvitse tulla tänne pari viikkoa, jos mä tuhoan Samin tekemä uuden lattian. Mites toi käsikirjoitus? Tuliks meidän pikku muutos? Mä luulen, että me poltetaan se lehti eikä sitä liekkinestettä. Joo.
Nyt me tultiin peseen autoja. Pari tuntia tässä menee ja... Pari tuntia? Joo. Kellohan vasta ajoissa. No sä kyllä ihme kyllä olit, että ajoissa. Niin. Katsotaan miten... Kameralla, mä olin ajoissa hei. Sä voit sanoa, että mä olin kameralla ja että mä olin ajoissa. Se oli ajoissa. Kerrankin. Siis, mä olin kerrankin ajoissa. Mä rupen pesen autooni, ei olla sitten enää ajoissa. Muistakaa sitten, kun pesette autoon, niin varokaa sopiva aikataulu siihen, että saatte rauhassa tehdä niin kuin mekin nyt tehdään. Eli ensin vaahto, antaa vaikuttaa. Eihän. Ensin liuotin, antaa vaikuttaa. Vaahto päälle, antaa vaikuttaa. Sitten huuhtelu, sit pitäisi kinnastaa. Eli pestä. Ja sitten huuhtelu, mutta vetetään kaikki noin muut vaiheet pois. Me vaan vaahdotetaan ja huudellaan ja se menee sille vähän oikasta. Sitten hellävaroja. Nyt se on pesty auto ja sitten ei muuta kuin lähdetään taas kyllä kyytiin ja mennään lokaatioon. Saatiin Joona tänne paikalle kanssa. Moi Joona. Moi. Hei. Hei. Saatte vähän sitten Joonankin materiaalia tähän logiin, niin on vähän sellaista ammattikuvaajankin versioa tästä kuvaamisesta. Ei jää ihan logimaiseksi tämä. Eli käydäs kattoo. Lähteekö se skyllä sieltä käyntiin? Siitä onkin aikaa kun tässä on viimeksi. Hetkonen, kuka täällä on viimeksi ajanut? Toi penkkihän on siellä makeasetuksella. Harmitus. Miten me saadaan toi penkki oikeaan paikkaan? Eikä. En mä pysty ajaa tuolla. Aina jotain, mutta on meillä vielä 10 minuuttia aikaa. Eli siellä on kiskot. Täytyy varmaan ottaa jotain tehdä. Mä tainnut sanoa Makelle, että siirtää ton penkin lähemmäs. Makke katsoo itselle ajoasena. On se äijä. On se velho. Aivan. Mutta pitäisikö meillä laittaa Makelle viesti? Sanoks Makke tulevansa tänne tänään? Ei. Ai. Mulla on nyt ihan kaksi. Niin, nyt jos me aletaan tästä niin kun tää ihan eteen tänne. Eli eikö ne ole 13 lenkillä? Kuka on meidän takakontti jossain? Se oli tuossa päällä. Oho. Joo, siellä on semmosia makkepatentteja, että on ihan hyvä laittaa. Mä voin sanoa, että Jukalla toi akun kiinnitys on vähän enempi professional. Eli ammattimaisempaa. Pikalukko. Mallia Kiina. Onneksi me leikittiin noin liäkeen tossa alkuun. Ja jalaikaa kaikkea. Joo, mitä kaikkea te olette tehnyt tänään? No me leikittiin vihreällä liäkillä, mikä ei ollut mitään tarkoitettu tehdä päivävalossa. Mutta testasitte kuitenkin. Joo. No. Mut nyt on autokin sit pesty. Tääkin olisi tietty pitänyt katsoa ehkä vähän aikaisemmin, että onks tää penkki. Ja mähän en siis oikeasti tiedä, että saako tätä tällä, että onks tää hyödytöntä nyt tämäkin. No. Pistetään sitten vaikka joku ämpäri tohon, millä mä ajan. Sen saa nopeasti heittää. Sitten otetaan se tuosta. Menisikö se tonne? Okei. Ei se kyllä vielä ole siellä päinkään, mutta lähemmällä kuin äsken. Soitatko sinä apu? Ei, kun mä katson mitä täällä. Joo.
Siinä tulee eri värejä. Ei ihan hirveästi saa tuulla näitten kanssa. Joo, sit mun piti katsoa sitä valoa. Sitähän mä olen tekemässä. Missä se reikä on? Täytyy se laittaa korvoja ympärille. Syydykäsi, jos se menis paremmin. Ne ei löydy. En mä näe missä se on. Joo, nyt mä ehkä tarvin vähän apua. Nyt kun toi ei osu niinku millään, niin Makke viritti tuo akkutelinen puulla, niin me voidaan tuo penkkikin virittää puulla. Täällä on näitä soviten levyjä täällä. Mä oon sinne sahannut niitä ihan vartavasti. Joo, näähän on ihan penkin asennus, sovitepalikat. Sovita, penkin sovitaprikat. Elikkä näitä me asennetaan tänne sopivaan. Sopiva määrä. Yksi, kaksi ja vaikka, no! Kolmen napsun säätö. Kolmen napsun säätö ja sit kokeillaan. No, ei se on mikään. Tosta vaan. Tosta vaan. Vähän se on kaukana vielä toi. Onko toi, mennäköhän toi liian pitkälle toi kytkin muuta? Siellä on stoppari. Mitä ruuvee nää? Ylimmät. No on varmaan helma. No on varmaan helma. Tiedätkö mikä tunne mulla? Tää on tällaisessa asennossa, kun täällä menee seuraavan kerran ja kilpaa. Tai siis ensimmäiseen katsastukseen. Milläs tää penkki on kiinni? Siellä on kolmen naksun puupalikat edes. Näillähän me saadaan ajoa sen tuonne, kun just sinne mennä halutaan. Lyhkäiset ihmiset tietää, mistä mä puhun. No. Tosi hyvä. Tosi hyvä, tosi hyvä. Mennä tässä piti olla se paikan päällä. 12. Ja nyt se on 5 vaille. Vielä ei olla myöhässä. Kauas sinne ajo? 10 minuuttia. Kauas autoa pakkaa? Pari minuuttia. Ehkä mulla on päivässä. Tässä hallilla mä porailen justiinsa levikkeitä kiinni ja sitten lähden ajaa sinne kohteeseen. Joo, me ollaan ihan just siinä. Moi. Ne on kohteessa odottamassa meitä. Moi ei. Vuotaa aika railakkaasti. Ai ohjaustehosta. Niin. Joka suunnasta. Oikeasti. Joo joo.
No. Vuoti kuulemma sieltä, mistä jo itsekin koskettu pääsi. Mitä sille pitänyt tehdä? Todennäköisesti. Ei ole tehty. Ei tähän aikatauluun. Vastahan se on puoli vuotta vuotanut. Totta. Ei voi odottaa. Ei. Eurolla pyytää, ei voi kympillä odottaa. Ei. Mä tää vähän liian pieni liikenteen. Vaikka kuinka yrittää ajoissa, niin ei tää vaan onnistu. Aina jotain, mitä pitää rakentaa ja säätää ja vääntää, kun ei se auto sit ollutkaan loppujen lopuksi valmis, vaan se oli niinku valmiin näköinen, mutta ei valmis. Eli piti laittaa vielä helmat kiinni poraa IP:lle ja vaihtaa penkki oikeaan paikkaan, koska se oli Maken säädellä ilmeisesti se penkki. Onko Makke viimeksi ajanut sillä, mutta se olisi pitänyt laittaa lähemmäs. Ja ohjaustehostin siellä ei kyllä toimi millään muotoa, että katsotaan pystyykö sillä ajamaan. Mut se on nyt kyydissä ja nyt mennään tonne paikkaan. Aika eeppinen paikka. Se pysy kyydissä ainakin. Joku muukin oli pongannut näköjään tän paikan kuin minä. Niikollekin homma. Joo. Mun tulauttajasta ajaa sisään. Täällä on ihan sikana rasin siellä. Harjakon ois ihan jees. Täällä se löytyy. Siinähän meillä on kone. Ei oo paljon niinku enää. Ei oo paljon tässä lääni. Parikin tuhatta neliöön. Plus piha. Kaikkeesta joutuu tekemään mainoksia. Huhhuh. Kuvaukset olen loppusuoralla ja oli makeita kuvauksia, makea lokaatio ja kaikki. Jos tykkäsit videosta, painaa tykkää nappia. Jos jäi jotain kysyttäviä, kommentoi ihmeessä ja nähdään seuraavalla videolla. Hei hei! Y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye.